Moi! Tänään mä vien teidät tämmöiselle hylätylle hotellille, joka on tuhoutunut aikanaan isossa myrskyssä. Hanaiti. Ja meillä tänään retkellä mukana, niin kuulkaa ihan Suomesta asti Mikko ja Vali. Ja he on siis purjehtinut Victoria purjeveneellä tällä kaudella niin tänne Ranskan Polynesiaan, ja on ollut tosi hauska tavata sit ihan livenä. Et me ollaan paljon Instagramissa jo useampi vuosi viestitelty, ja nyt sitten tavattiin livenä ja tuntui heti, että oltaisiin jo tunnettu niin kuin monta vuotta. Ja nyt olisi vanhat ystävät tavannut. Löytyy tällaisia erikoiseläimiä. On komea kukka siinä. Meillä on kasvitieteilijä Sami johtaa. Komea kukat on saanut muita kukkia. Tässä on peikonlehteä tuossa ympärillä. Se on peikonlehteä, ei kun mikä toi on? No, ehkä meidän pitäisi mennä tonne. Joo. Tästä jos tarkkaavaisesti katsotte, tästä näkee kuinka tää on taittunut tänne päin. Eli tästä on ihminen kulkenut tohon suuntaan. Mikko, sä osaat morsettaa. Mitä tässä lukee? Tuutko sä kääntää? Katsotaan nyt. Mitä ihmettä. Tässä on selvästi joku pitkä lyhyt. Jaa, tää ei oo kyllä nyt ihan ihmiskunnan tekemää. Oliko tää ulkoavaruuden ötököiden uutta koodia? Eli tää Hanaiti on siis ollut 90- tai 80-luvulla, mä en nyt muista, jossakin siinä kuitenkin, niin sellainen tosi hieno ekoresortti täällä Huahinella. Ja se tuhoutui sitten jossakin syklooni. Ja sitten jotkut puhuu tornadosta, mutta me ei oikein tiedä, onko täällä ikinä tornadoja, mutta siis joku iso tuulihomma on tullut tänne. Ja sitten se on tosiaan tuhonnut tän koko paikan, ja nyt täällä on jäljellä enää sit raunioita, ja me koitetaan löytää teille jotain raunioita täältä ja pääsette ihailemaan, ja on tää jotenkin kauhean vaikuttavaa, kuinka tää luonto vaan kasvaa. Mitä jäi jäljelle? Paskaputket. Edes jotain sivistyneistä maailmassa jäljellä. Se ei tuhoudu ikinä. Nyt löydetään kohta ehkä tämän hotellin yksi hienoimmista huoneista, mikä on ollut hienoin huone tuossa kohta. Vähän kiivetään. Tää voi olla vähän, että ehkä tästä ei halua kaikki tulla. Vali, sä teit sen. Korkeapaikan kammo. Voitettu! Hyvä Mikko. Ja se tästä. Yeah!
Mitäs Vali? Kelpaisiko hotellihuone täältä? Jos ei olisi venettä, niin saattaisi. Ihan ok. Ihan okei. Ihan okei. Onkohan täällä ollut jotain vanhoja rakastavaisia jättänyt merkkiä? Vai? Vai? Mutta onko se Vali? Kävikö sä kirjoittaa sinne jotain jo heti? Aika vikkelä. Täältä löytyy sitten hotellin vanha uima-allas tässä ihan rannalla. Mennään kurkkaan. Joo, siinä on hotellin vanha uima-allas. Ehkä enemmän houkuttelee kyllä toi meri kuin tää allas. Tai tähän sitten sadekaudella on tullut jotakin vettä jostain. Varmaan. En usko, että se on ehkä täältä näyttänyt silloin. Tai en tiedä. Tää oli ekohotelli, että toi olisi aika ekoa. Sitten hotellivierat on käynyt pulikoimassa altaassa tai meressä, niin suihku odottaa. Bul bul bul. Upea. Täällä uima-altaassa on ollut vielä tällainen luolajuttu. Ai. En kyllä nyt ehkä enää menisi. Vähän spooky. Hei, kiitos tosi paljon, kun olitte meidän kanssa mukana tuolla Hanaitin hienoilla raunioilla. Se on ollut varmasti tosi mahtava ekoresortti aikanaan. Nyt on väliplumpsahdus. Ja katsotaan, mitä taas sitten seuraavalla kerralla keksitään. Moikka!